No niin, ja morjesta vaan kaikille. Rakotan teille uutta. Perta tässä videossa lähdetään avaamaan Campaign Pack Player Pick. Eli siis tää on siis Party Pack Player Pick, näitä on tullut aika monta. Viime aikoina mä sain viimeksi Road to the Final Tolisson muistaakseni tästä. Se on kyllä mennyt SPC:hen, en jaksan odottaa, koska aika moni kommentoi silleen niinku aika ristiriitaisesti, että se on huonompi kuin Pokemon, mutta kun saat se on parempi. Statsien puolesta joo oli parempi, mutta mua onko tää kiinnostanut se? Pistin sen SPC:hen, en tähän SPC:hen, mutta eri SPC:hen, Ikon SPC:hen. Tosiaan viimeksi saatiin Road to the Final Tolisso. Mä en tehnyt toista, kun näitähän on kaksi tehtävissä. Niin toista mä en tehnyt koskaan, ja viimeksi oli Tolisso, se oli ihan hyvä iso V, vaikka se menikin SPC:hen, mutta silti. Ja sitten tää meni aika paljon fodderia. Tää meni oikeastaan mun kaikki pelaat, niinku, koska täällä oikeesti meni kaikki mun loput pelaat. Mä voin näyttää mun klubi ihan nopeasti tässä. Niin, katsotaas. Joo, eka sivu. Täällä on mun pelaajia, omia pelaajia. Mut sit sen jälkeen. Joo, tässä on mun vielä omia pelaajia, jotakin lainapelaajia. Ja sitten. Joo, 284, 83, 82. Ja Goldarak joku 20, eiku siis joku 5, 7, en mä tiedä. Ja sit on silvereitä. 6 sivu, niin goldia tai special kortteja. Tää mun klubi on tosi tyhjillään tällä hetkellä, ja muistaakseni jos ihan väärässä olen, niin tällä viikon perjantaina tulee uusi promo Foot Captains, eli siis kapteeneja, omien tiimin kapteeneja, niistä tulee kortteja, esimerkiksi vaikka Harry Maguireista kai tulee kortti, koska se on kapteeni. Manun kapteeni, se voi myös, muistaakseni jos ihan väärässä olen, niin myös maajoukkojen kapteeneja. En nyt tarkkaan 100% muista, oliko näin, mutta muistaakseni se on näin. Ja viimeksi tehtiin samalla tavalla, eli mä voisin tänäänkin tehdä samalla tavalla, eli siis niinku avataan tää ja pelataan sille vaikka yksi matsi, ihan sama vaikka mikä pelaa, vaikka se on maalivahti, ST, CM, mikä ikinä, niin se tulee kuitenkin pelaamaan. Ja vaikka se on semmonen pelaaja, joka yhtään linkkaisi vaikka vasempana topparina, niin mä kuitenkin tuun pistämään sen niinku tiimiin ja pelataan sille yksi matsi ihan vaan, koska se on hauskaa mun mielestä. Ja moni on kommentoinut, että mä oon clickbaitannut ja mä en oo tahalteen clickbaitannut. Esimerkiksi eilen se Brian Puskas on mieltön tiimiin tai jotain tämmöstä. Niin ei se mun mielestä ollut, koska kyllä mä puskasin tiimiin, koska on niinku, niin. No, ihmiset on eri käsiteitä, sori jos mä nyt jotakin triggeröin tällä, että mä välillä laitan clickbaitteja vahingossa, niin sori, mä nyt yritän vähentää, mutta varmaan tämänkin nimessä on se, mikä teidän mielestä on clickbaitteja, mun mielestä ei oo. Mut kuitenkin, lähdetään avaamaan tää ja toivottavasti täältä tulee jotakin hyvää. Lähdetään katsomaan, tosiaan tässä tulee vaan kaksi pelaajaa, niin se voi olla vähän huono. Ja se on huono. No otan Tomori tästä. Se on ok kortti, mutta se maksaa joku 30. No joo, 50 tonnia, joo. Jee. Yeah. Mutta en mä nyt tiedä, että toi olisi paras, mitä sais. Et se voidaan pistää tänne, tosiaan mä testaan sitä nyt yksi. Se linkkaa joo linkkaa Hernandezin kanssa, että ihan läpällä. Tää on ihan hieno, mutta en mä tiedä, että en tiedä, että oliko otettu niinku kaikista isoin voitto. Hei, toi trappu muuten edes mee tohon. Mikä, käydä pistää tänne. Vois pistää Maldin tohon vasemmaksi oppariksi fikaksi pelaajaksi. Tai en mä tiedä, miten myö saatais tähän näin joku maalivahti? Hankitaan joku paljon muuta rahaa. Okei, mulla on 400 kolikkoa. Kuka me hankitaan tonne? Tää kiinnostaaks moni paljon toi, että mikä kemistolla Tomorilla ei mua oikeastaan kiinnostaa. Laitaan vaikka tää Paolo Lopes tähän nyt yhdeksi matsiksi. Ei tää niin tarkkaa, tää on kuitenkin vaan raivas matsi, niin ihan sama, ei mua niin paljon kiinnosta. No, Tomori saatiin. Tähän oli jo silloin, kun tää päivitty, näin 82, niin tää oli aivan liian aika kallis, joku 300 tonnia, 200 tonnia. Mutta nyt se on semmonen 50 tonnia. Jos tää päivitty, niin tästä tulisi ihan hyvä kortti. Et jos yksi informi saisi soukaa joku 84 silloin, niin sit se olisi kyllä ihan mukava kortti. Mutta ei toi huonommasta päästä on, mutta onhan toi iso, niin kun once to watch noista tosta player pickista on ehkä niin kun se kaikista huonoin alue, mitä sit voi saada. Tai huonoin promokortti, mitä sieltä voi saada, koska Anstuvatsissa on vaan niinku kaksi hyvää. Ronaldo ja Messi. Molemmat on hyviä, mut muuten mä voin mistata jonkun, mä muistaakseni siellä ei mitään kahden erikoista muuten. Muistaakseni.
No, se nyt tehtiin ja sieltä tuli tosiaan toi ja kommentoi Kallas, jos te olette tehneet ton uusimman kämppäin player pickin, niin kommentoi Kallas, mitä sieltä saitte. Ja mikä on teidän paras nousta muutenkin tuommoisista kämppäin player pickeistä, kun niitä on tullut aikaisemmin joku muutama kappale, niin kommentoikaa alas, mitä saitte. Kiinnostaa kuulla, minkälaista tuuria teillä on ollut. Mut joo, tällaiset heti vastaajalle lähdetään katsomaan, mikä tiimi teillä vastaajalla löytyy. Ja sieltä tosiaan Paul opas eka kertaa meidän tiimissä myös, ja sitäkin voidaan testata tähän läpällä. Okei, no siellä on kyllä kovia kortteja, kyllä aika monta, ja Kimmichiä mä en ole varmaan kertaakaan, siis valehtelematta kertaakaan. Puskas on tosi yleinen, varsinkin toi mid-versio. Ja ihan hyvä näköinen tiimi. Kenttiä mä en muistaakseni ole nähnyt vielä kertaakaan, vaikka se onkin aika hypetetty kortti, ainakin silloin kun se oli muistaakseni joku FIFA 20, kun se oli kentillä oli hullu kortti. Mutta en ole muistaakseni nähnyt kertaakaan, jos voin olla väärässä, mutta mä en niinku, ei ainakaan jäänyt mieleen, että olisin nähnyt kertaakaan tota Showdown kenttiä vielä. Oi come on, ja kyllä se on siellä, mä en tiedä, eka mä panikoin tuossa vähän, mutta kyllä, saatiin jotenkin, maalivahti. Ei sitä pallon haltua, sitten jää siihen maahan vaan makoilemaan ja sit saadaan maali tehtyä. Tuleeko tuo toinen maali putkeen? No ei tule, mutta melkein. Ja Tomori. Ja Puskas se, no elä sitten. Pää Puskas teki, eiku, mitä sä tehtiin Puskasilta? No Kentti teki maali. Ei saakaan. Ihan oikeesti, siis please. Miten? Niinku mulla on ollut varmaan 40 eri vetopaikkaa ja mä oon saanut green timereita tosi hyvästä kohtaa ja mikään ei vaan mene sisään, ihan oikeesti. Mikään ei vaan mene sisään, paitsi nyt tämä. Okei, nyt please. Kiit. Ja sitten tosta noin. Ja sitten takas Neymarille. Ja sitten Cruyffille. Ja Cruyff laukoo maalin. Kyllä, se menee jotenkin ihan randomisti sisään. Mä en luullut, että se ei mene sisään. Tässä takia mä olin hetken aika hiljaa. Sekunnin hiljaa. Mä oon silleen, että jos olisi mennyt oikeesti. Ei olisi mennyt tommonen sisälle, niin en mä saksa, koska mä oon tehnyt niin monta eri vetoa ja mikään ei vaan oo mennyt sisälle, vaikka se on ollut miten hyvä paikka, miten hyvä timeri. No niin, niinku kattokaa tota, te näitte kaikki, mä en yleensä skippaan tuommoista kohdat, niin tuon se näitte. Green timeri, yksin läpi, Johan Cruyff, mut ei se vaan osaa viimeistellä. No en mä vaan osaa pelata ihan oikeesti. En mä vaan osaa pelata, siis mä lupaan, mun expected goals on aivan varmasti joku 4. Tai 5 tai jopa 6. Ihan oikeesti, siis mä niin monta green timer vetoa, niin monta hyvää spottia, mutta mun pelaat ei vaan osaa viimeistellä, ja se ei oikeesti voi johtua musta enää. Aihopsi ei tota, vaan muuten katsoa täältä. Match facts. 6.8! 6.8! Se on niinku 5, se on 7! 7! Se ei siis oo semmosia, että mä oon vaan laukonut koko ajan maaleja, tai yrittänyt laukoa maaleja, vaan se, että niinku mä oon ihan yksin läpi Cruyffilla monta kertaa ollut. Mulla on green timeri, mä vedän finessen, ja ei, kun jotenkin se menee ihan keskelle ja jotakin tämmöstä, siis ikinä. Melkein 7 expected goals. 7 expected goals. 7! Vielä kerran. 7 expected goals. 2 maalia. Siis Paul Lopez, se oli oikeesti ok maalivahti, mä jätän sen sinne, mutta Tomori on oikeesti 50 tonnin hintasekseen aika niinku vörtti, jos se menee vaan tää tiimiin. Silloin mä suosittelen, mutta ei se mun tiimi mene. Vielä kerran, 7 expected goals. Mä en oikeesti ymmärrä, miten tää meni näin. No en tiedä, kuulkaas nyt yhtään. Se kuulostaa niin niinku silleen, että mä saan vaan viimeistellä, mutta ei se voi johtua viimeistelystä, jos mä saan green timerin ja hyvän niinku muutenkin vedon. En minä tiedä. Mä syytän peliä. Se on helppo syyttää peliä. No joo. Tää oli varmaan video varmaan tässä ja mä en taksa, mulla ei varmaan mitään. Eli täällä on toi. Ei ole preview-paketti. No joo. Mulla on tää video nyt tähän, eli kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa painaa tykkää, tilata tai kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraavaan videon. Paadis, moikka, moi!